Noi. Tästä lähtee puoliväli erä ottelu. Mitä vittuu? Noin meni näköisesti. On ollaan storassa. Ja siellä on expert. Mikä on expertti? No se on parempi kuin veteraani. Se on parempi. Kato! Kato! 100 euroa! No ei saatana! Sieltä tuli vittu Spider-Manille. Mun on... ei oo. 100 dollars. Ei vittu mitään liitoravi. Ei oo, ihan paska. Oh, sorry. Joo, näkö me vaan. Missä? $100. Oh, tästä tulee $100 call. Ei vittu tuukkaa. Okei. Okay. Oho. Varkaa. Ei jumata, ihan suurta. Mä oon pelannut paljon. Mä oon maali. Sä oot maali. Okay. Ei mitä vittuu niinku taas ihan. Oon vanhan ettelarseen. Et sä niinku vetänyt se väärää sulle. Jotki me! Voi jumala. Eihän. No se... Juu. Oho. Spöderman. Vamaan. Oi vittu niin. Seis. Oh shit. Häkki. Ei vittu. Jonske! Jonske! Ei vittu. Vittu kun minä ja Toni mennään ajaa perseelleen tossa. No vittu kun mä olin ihan sivus. Niinku sun ois pitänyt saada se. No vittu kun säkin hyppäsit sinne. Ja kun mä olin ihan sivus, kun sä tönäsit mua sinne sivulle. No itse asiassa tulis mun päällä. Ei kyllä paikkas. Ei vittu. Maali. Ei lähellä kyllä. Ei mä oon maalissa. Ei oo helvetti mikä kuljetus. Tää oli just se Solo 1. Tai 8. Niin oli. Kyllä se on saatu Solo 8. Oi vittu. Mitä? Ei vittu, nyt on taas paha. Pahas. Ei. Nyt on vähän paha. No nyt on niinku paha. Ei oo. Aha! Ei vittu, nyt meni hauska. Onnes meni. Ei lähellä. Syöttää vaan pakille. Nyt on paikka. Ei! Ei ottaa paikka. Ei vittu! Mitä vittua? Helvettiä! Vittu tää ihan sairasta, ei vittu. Ihan vittu hullu. Kyllä vittu hävitään tää. No joo. Painakaa. Niko vittu. En tiedä vaan saman tien X, koska... Tai ristiin, koska... Kaikki nyypät vaan annettua nyt uusin. Meidän pitää antaa meistä sellainen ammatti aina. Ei vittu taas. Ei lähellä nyt. Ei kun vanhan te tulas. Mitä? $100! Ei vittu, mitä vitsi? Voi helvetti, toi on mahotonta vittu. Tää on ihan perses, mä lähden mennä. Au, mitä vittu? Kiinni ko vittu. Tää on pitkä. Vähän vittu paskaa. Sitten mä päätti 8 palaa. Vittu 5-1 vittu ja oli minuutti jälleen voidettiin. No vittu nää expertteja. Sitten mä päästin näin pitkään, niin se on ihan uskomatonta. Mitä. Jöö, vittu näetkö sä ketä vastaan meillä? Me ollaan voitettu kaikki oot matsin vittu 3-0. Niin. Niin. Ei se tarkoita, että me ei voitettais niin. Tätä vaikka 2-1. Vittu me ei voitettais tän mitään. Ei me tätä kyllä voiteta, mut mä oon silti ihan helvetin hyvä, kun päästin näin pitkään. Niin. Euroopan 16 paras ja Suomen paras. Ei ku 8. Täällä on muita suomalaisia. Ei ku 8. On 8 paras. Oi tää. Sori. Ei. Vittu. Nice. Uski on mä. Pää kiinni ku vittu. Se on tollanen jippi tällä. Ei ku vähän hävinny. Nyt se on. Ei ku vittu, että... Joku
pari maalia. Ei vittu, mä en jaksa enää, ei vittu. Niko vittu pelaa. Vai mitä vittu just teet? Itke. Niko itke. Voi vittu! Jos oikeesti näkisin, mä oon vittu jossain... Ei helvetti. Hei, odotetaan taas tavoitteeksi yksi maali. Yksi maali. Ne on ihan vitu uskomaton. Voi vittu, joo, blokkaa mut vaan vittu. Mini nyt! Voi vittu! Mä nyt mun taas laga. Uima. Mitä nää tehtiin? Nää vaan leikkii vittu. Eikä leikki vittu. Nää on niin kovin jätki, ettei nää vittu näis tiedä mikä leikki on. Sydämme. Oi vittu se pitää kovaa. Oh god. Uskomaton. Risti, risti, risti. Kato, tavoitteen oli yks maali. Niko, Niko teki oman maan. Miinus yks maali siis. Ei, mitä. Nyt meidän pitää olla kaks maali. Kiitti Niko. No niin, veto. Aika hyvä veto. Se oli hyvä veto. Oi vittu. Vau. Wow. Oli varmaan jaa, tosi vaikea. Oh. Onko se? Missä Niko istui siellä maalle? Mitä vittua Niko tässä? Saatiin oikeesti joku palkinto nyt semmoinen. Saatiin. Mikä? No... Vähän sanoin, että vittu go for money. Go for points, ei. Ok. Vittu niin. Mitä? Mitä on mulla aikaa? Mulla taas pingi 653. Mitä helvettiä? Ei tässä mitään, antaa vaan kato hämätää niitä, etkä ne lähtee takki auki nyt seuraavaan matsiin. Joo. Hyvästi. Niin tossa mä asentun. Winner tuntuu. Noni, seuraava vaan.